Hyvä vappua. 40 tonnia mun boksis ja toiset 40 mun kädes. Platina seinällä on saanut klubit täytymään väärin. Vuoden ekat kartsat lähtee nyt. Joo! Se on Aara täällä taas, tervetuloa uuden videon pariin. Vähän vappublogiin luvassa. Talviturkin kastamisen aika vihdoin. Se on pakko tehdä 5 metriä. Valitettavasti järvi on vielä vähän jäässä. Pitää vähän katsoa, että mitä tässä keksitään. Eero, mikä meininki? Huumottaa. Se on pakko. Mä oon tähän mennessä vuotta yleensä hypännyt aina jostain vuoreksi sillalta tai jostain muusta. Nyt on niinku korkea aika. Jengi on pyytänyt kartsoja, niin sitä tulee. Mutta täällä on ihan sikakylmä. Ja eilen sit on lunta. Hyvää kesää. Joo, hyvää kesää, mutta hyvää vappua jengille. Tai vappu on kyllä mennyt jo sit, kun tää video tulee. Mutta tässä oli kiva vappu. Joo, oho, jääpä hyppäs. Täällä on ihan sairaan kylmä, pakko suoritaan nopeasti. Let's go, let's go. Koitaan vähän vettä. On kylmää. Hyvää vappua. 40 tonnia mun boksissa, toiset 40 mun kädessä. Platina seinällä on saanut klubit täytymään väes. Silti musta tuntuu, et mun jokainen sävel kertoo mun paikka. Se oli siinä talviturki kastettu. Oli sairaan kylmää, mutta tästä tuli hyvä fiilis niinku aina. Oli maukas. Koko kesän tulee. Mulla on ollut selkä kipeän aika pahasti viime aikoin. Niin ei ees sattunut yhtään. Se on positiivinen juttu. Mä en tiedä, ehkä oli niin kylmä, ei tuntenut mitään muuta. Mutta koko kesän tulee. Nyt lähdetään siiville ansaitusti. Eero on perseellä siinä. Oh. Gabilla oli yksi homma. Sen piti räjäyttää tää serpentiini tosta ykkästä hyppää, mutta... Mitä paska räjähtänyt? Mitä paska räjähtänyt? Eikö? Ei tää paska räjähtänyt. Ei kyllä vedä uudestaan. Mähän sanon, että mä en vedä vittu enää kertaa. Iso shoutout, Sticky Fingers, ilmanen shoutout. Mä en ollut täällä pari viikkoa, mikä on ihme. Maistuu! Iso juttu, se menee suoraan TikTok. Käykää tilas, Eero Helppulainen. Vai eikö saada hyvää sakkaa? Erittäin, siis niin kuin aina. Kyllä tälle lähtee vappu hyvin käyntiin. Sauna se! Hyvää tekee! Hyvää saunaa, hyvää saunaa. Ei näe muuten mitään tässä linssä. Saunaat sillä, kun keksi saunan. Katsokaa tää taivas. Niin kaunis. Maisemat on kohillaan ja... Niin on miehekki. Kyllä. Oikein hyvää päivää, ihmisiä. Nyt ollaan matkalla Hämeenlinnaan pelaamaan sählyä. TikTokkaat vastaan tubettaa. Nimenomaan sählyä, ei salibändyä, vaan sählyä. Kommentoi tää video, että kumpi mieluummin on TikTokkaat vai tubettaa. Meikäläinen tubettaa joukkueessa, joten missäkään tubettaa. Mikä meininki? Oikein hyvä. Nähdään peleissä. Urheilutapahtuma tällaiset, missä on yleisöä ja pääsee vähän pelailemaan, niin ne on niinku erittäin lähellä meikäläisen sydäntä. Me ollaan saavuttu tänne paikalle. Täällä oli heti jengiä vastassa. Näyttäkääs mitä teillä on. Teidän paitoja vähän. Oi. Kuka he voittaa tänään? YouTubettaja. Okay. Kuka tekee eniten maaleja? Aara. Ai, me jäi. Hei, kiva kun tulitte paikalle. Ehkä joku teistä saa tänään mun pelipaidan jopa. Saa nähdä. Täällä kun mun lempi jääkiekkoilla kautta aikoja. Raimo Helminen. Niin sekin oli 41. Koko tiimi. Arakin kuvaa videoa vai? Ihme. Hiukset on ihan pystyy. Ei kukaan sanonut. Ja äijällä on hattuja kaikki. Mitä? Tuore laki, hattu temppu tulee tänään. Onhan tää säpä kenttä. Eihän on tää, tää on maalikersantti. Oikä. Koulutaan sua kohta vielä. No niin just näin, just. Morjesta. Coachi saapunut paikalle, kattokaa mikä outfit. Jos on näin komea valmentaja, niin pakko tästä tulla hyvä peli. Tulee, mutta ei tiedä mulle antaa mitään. Ei se mitään, sä näytät hyvältä riittää. Miku vaihtoon. Mitä Miku sanoo tää? Kyllä en kyllä tiedä, ei mitään aivoa, miten toi menee. Oulukin on saapunut paikalle. Morjesta. Entä noin kartsot, niistä on paljon kysytty. Kyllä, mut mä olin eilen vetämässä viimeksi kartsoja ja tota, kyllä musta kuullaan vielä, sanon tänään. Miku, mä oon kartsatyyppi, eiks niin? Oot sä kartsatyyppi? Niin. Onko Nino? Sä voit vetää triplakartsan. Niin. Oho. Triplakartsa, meinaat sä silleen, että ilmas vaan tekee näin. Tossa on siis meidän kentällinen ja sit siellä on toisella puolella 5 kyrpää. Hei, nyt pelissä varmaan onnistuu, niin pakko tehdä treeneissä. Mikä on kraatun? Kyllä pitäis lähteä. Lämmihän tässä tulee. Tatsi on ihan hukassa, mutta niin on varmaan kamalla muullakin, ei tässä mitään hätää. Kiitos. Ei mitään. Täällä on vähän jengiä. Oh. Käykää ostaa, se on pakko tehdä huppareita. Linkki tulee tohon näin. Käykää. Tää on kova. Tää niinku oikeesti reenataan. Noin. No niin, että miten tää peli voitetaan? En mä tiedä, mä en osaa käsitellä tätä. Tänään me voitetaan!
Muistakaa, että olette kaikki reenannut tätä hetkeä varten. Koko ajan. Tää on se hetki! Eli koko ajan joko Jesse tai Roni väh kentällä. Tässä kun on kenttä, niin kaikki maalityylin tässä lajissa tehdään tästä. Saa jännittää. 2 minuuttia, niin mennään kentälle. Totta kai aurinkolasit laitetaan päähän niin kuin lätkäpelissä perinteen mukaan. Ja mennään, pitää hauskaa. No lasit on mulla päässä, tuo tuli itsevarmuutta. Ei mulla jännitys. Ei niin, todellakin. Sitten mä tuun ihan kuulista, niin oikeastaan tärisen ihan vaan. Onhan, tiedätkö se, mitä tää niinku tapahtuu? Veli, me pelataan säpää. This is crazy, man. This is crazy. Ykköskentäs mennään. Yleisö hyvin mees vai? Onneksi saa pelaa Ronin kanssa samassa kentässä. Roni on vanha tekijä. Tässä kohtaa editoidessa mä taisin, että peli tulee näyttää todella sekavalti, joten mä ajattelin, pakko vähän selostaa, että mitä tuolla kentällä oikein tapahtuu. Tilaa kanava ja tykkää videosta ja aloituksessa vastakkain Rap Fire ja Roni Back. Ja Roni voittaa aloituksia ja lähtee pyöriin kuin hyrrä kentällä. Meikäläinen myös avauksessa kentällä ja on muuten hidasta juoksemista. Toivottavasti ei näitä aina näin hitalta, kun mä oon kentällä. Voi hyvänä aika. Miten sulla lähti keikka? Musta tuntuu ihan liian löysällä. Mustakin vähän tuntuu. Oho, siellä otettiin ihan juoksuaskelia. Silti meidän coachi nauraa. Syöttääkö takas? Syöttää takas. Toi on harvinainen näky meikäläiseltä. Siellä ollaan taas maalilla. Saako maali paikan? Tuleeko vetoja suoraan ekaan miestä päin? Siellä ollaan maalilla, niin kuin Roni Back opetti. Maalin edessä tehdään kaikki maalit. Tilanne 1-1. TikTokat meni johtoon, mutta tubettajat kaventaa. Ja siitä erätauolle. Mikä jahdatko niitä pelaajia maali taakse? Mikä erä takana tilanne 1-1. Tasasta on. Toka erä. Hyvällä fiiliksellä. Mä veikkaan, että on kyllä meidän peli. Vai mitä Broxyrön? Kumpi voittaa? Me voittaa. Älä jatka. Mun pitää löytää 2 maalia. Kaksi. Tää on muuten toisinpäin myös Arra. Niin. Oh, tulee uusi. Parempi heitä. Sitten lähtee toinen erä käyntiin, mutta meidän kapteeni siellä antaa vaan läpyjä katsojille, vaikka peli on jo käynnissä, mutta ei se mitään, sieltä mennään hyökkäykseen suoraan. Kovaa kyytiä. Siitä meikäläinen laitettiin sitten sokkia pahasti. Vietiin kebabille niin sanotusti. Siellä on joku aikalisä käynnissä ja coachi kertoo, miten tämä homma menee. Maksan ei ole ikinä säpää pelaa, meikä osannut edes sääntöjä, mutta ei se mitään. Sieltä tulee Jesse, tulee muuten näyttää, miten tätä hommaa tehdään. Ja hieno veto, mutta vähän ohi. Meikäläinen painaa perää ja mitä tekee. Yrittää kikkailla, yrittää liikaa, yrittää menettää pallon. No niin. Ja mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Roni syöttää ja Andreas Tolonen painaa tilanteeksi. Ja mitä kapteeni Nino heittää tai Volttejakin? Siellä on kaksi ja kimpus ja mitä tekee, nostaa mailla. Aika törkeä niinku jääkiekkoa pelaisi, mutta onneksi tuomari on puusilmä eikä näe mitään. Siinä TikTokkaaja Divari Jyrä koittaa päästä ohittamaan, mutta annetaan siitä tommonen pikku kiva siitä. Hyvä vaihto oli. Kiitos, kiitos. Tiukkaa. Lähettiin 4-2 tappiasemasta tähän erään. Lähettiin 4-2. No ei mitään. Ja sieltä TikTokkaajat painaa maalin kesken selostukseen. Ja Andreas Tolonen laukoo, mutta maalivahti ottaa tuonut. Mitä tapahtuu? Meidän palomies iskee maali suoraan ilmasta suurin piirtein. Joku voisi sanoa, että vahinko tai pomppu maali, mutta oli hienoa. Ja sieltä meikäläinen ottaa taas pallon haltuun. Yrittääkö taas liikaa vai saako pidettyä pallon itsellään? Ja sai kun saikin syötettyä omalleen jolla ihmeen tuurilla. Sitten ei näy yhtään mitään, että mitä siellä kentällä tapahtuu. Ja Roni saa paikkaa ja ei. Tuulettaakin jo, mutta ei oo. Siinä on meikäläisellä 1000 taalan paikka, mutta nyt TikTokkaan maalivahti ottaa kyllä hyvän torjun, ei voi muuta sanoa. Mutta mitä tapahtuu nyt? Andreas Tolonen tarjoilee ja meikäläinen laittaa sisään ja kyllä, kyllä. No mä annan, Max, mä annan. Ja maskottikin tulee juhliin meikäläisen kanssa. Sieltä tuli se, mitä kaikki odottaa. Ei tarvi lähteä tyhjin käsi himaan. Yksi maali tuli. Ei oo peli, mistä on maali tee. Sen mä lupaan. Yhden maali ero, jännäks menee. Alle 2 minuuttia peliä jäljellä. TikTokkaat johtaa 7-6 ja Roni Back rangaistuslaukaus. Voiko peli enää jännemmäksi mennä? Mutta mitä tekee Roni? Roni painaa maalin ja yleisö hullaantuu. Roni, mä rakastan sua. Tilanne on 7-7. Ja niin kuin näkyy, tunnelma on katossa. Ottelun viimeistä minuuttia viedään, kun Roni katkaisee puolustus päässä ja pääsee laukomaan. Roni ampuu suoraan yön nurkkaan ja laittaa YouTube 8-7 johtoon. Ja viimeiset sekunnit. Ja se on siinä. YouTube voittaa TikTokin numeroin 8-7. Haluatko mun painaa? Mä heitän tämän takaperin, niin se on reilu. Ootte se valmiita? Okei, 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Oi, sieltä se. Huhhuh, oli
olipa aikamoinen papput. 16 000 euroa saatiin kerättyä rahaa nuorten harrastetoiminnan hyväksi. Kiitos erittäin paljon järjestäjille, Rapfire, Nino Erling, kaikki muut, Steelersin joukkoja. Ja ennen kaikkea kiitos katselijoille, jotka tulitte paikalle. Ilman teitä tämä ei ollut mahdollista. Nella, mitä mieltä sä olit tuosta Säpäpelistä? On se niin hauskaa, kun jengi oikeesti tulee vähän sinne silleen, joo, tää on tämmönen, mut sit kaikki pelaa ihan tosissaan. Yeah. Ja se oli tosi siisti, oli hieno meininki. Muista tykätä videosta, tilaa kanava. 50 000 tilaa on täynnä, seuraava tavoite 100 000 tilaa. Aika hullu tavoite, mutta sitä kohti mennään. Tsarkka Nella Instagramissa, TikTokissa. Nella on kuitenkin kuljettaja, huoltaja, kuvaaja, editoijakin välillä. Tyttöystävä. Aika monta rooli löytyy, joten Nella seuraukseen Instagramissa, TikTokissa. Ja totta kai myös meitsi IG-stiktokissa, ottakaa haltuun. Nää ensi videon parissa, moi moi! Hyvää vappua kaikille!